Tänään meillä on yritysyhteistyö teemana tässä haastattelussa ja ollaan KMV-tilitaidon vieraana täällä Kauhavalla. Jututetaanpa hieman naisia lisää meidän välisestä yhteistyöstä, mitä yrittäjäopisto ja yritys on tehnyt vuosien varrella. Joo, kertokaa ensin hieman, että ketä olette ja mitä teette. Mä oon Kallion Päivi, KMV-tilitaito-Oyn toimitusjohtaja ja tilitoimistoyrittäjä. Mä oon Tuomela Heidi ja mä toimin KMV-tilitaito-Oyssä kirjanpitäjänä ja tilintarkastajana. No, kuten juuri tuossa äsken sanoin, niin KMV-tilitaito ja Suomen yrittäjäopisto ovat tuttuja entuudesta monien vuosien takaa, niin minkälaista yhteistyötä me ollaan tehty tässä vuosien varrella? No, meillä on monenlaista yhteistyötä ollut, että on ollut opiskelijoita tekemässä näyttöjä. Sitten meillä on ollut työntekijöitä opiskelemassa ammattitutkintoja, erikoisammattitutkintoja ja sitten kaikenlaisia lyhyempiä koulutuksia on käyty. Kyllä. Monenlaista yhteistyötä on tehty. Onko sinulla henkilökohtaisia kokemuksia yhteistyöstä? Joo, itse asiassa mä oon kaksi eri erikoisammattitutkintoa suorittanut teille ja sitten tosiaan on näitä teidän lyhyempiä koulutuksia ollut meidän tykypäivillä ja vastaavilla sitten koko henkilöstölle. No, kuulostaa hyvälle. Osaatteko sanoa, että minkälaisia käytännön hyötyjä olette kokeneet saavanne tästä yhteistyöstä? No, ainakin näissä koulutuksissa, mitä on käyty, niin on saatu kaikenlaista verkostoitumista ja tietysti ihan sitä tietoa, mitä on haettu. Ja oikeastaan niin kuin nimenomaan sitä yhteistyötä taas sitten muuallekin teidän kautta. Että on tullut sekä asiakkaita että työntekijöitä. No niin. Entäs sinä? Joo, ja koulutuksista justiin on saatu sit niinku vinkkejä tavallaan niihin asioihin, mitä on lähdetty hakemaan ja toisaalta on myös pyydetty tavallaan sit suoraan tietyistä aiheista koulutuksia koko henkilökunnalle, että mitkä on meille sellaisia, mihin me tarvittaisiin sitä, niin niistä saa aina aika paljon irti. No, oletteko olleet näissä koulutuksissa verkossa vai livenä? Ja ryhmissä vai yksin? Sekä että. Kaikkia on ollut. Ja kaikissa on puolensa. Joo. Kyllä. Joo, että koko henkilöstö on tainnut olla aina niin, että on ihan livenä paikan päällä ollut, mutta sitten niin kuin justiin näissä erikoisammattitutkinnoissa niin on ollut sitten niin kuin ryhmätapaamisia ja sitten kuitenkin sitä itse opiskelua ja etää ja sellaista, että monenlaista on kyllä ollut. Ja tosiaan kaikessa on aina omat puolensa, että ei aina jaksaisi pelkästään verkossa, mutta sitten on toisaalta myös kiva saada se mahdollisuus, ettei tarvitse välttämättä aina löytää aikaa sitten paikan päälle lähtemiseen. Eli te olette todella saaneet kokea kaikki meidän mahdollisuudet, miten koulutusta nykyaikaisesti järjestetäänkin. Kyllä. No, miten te kokisitte, minkälainen toimija yrittäjäopisto on teidän näkökulmasta? No, meillä on ainakin hyviä kokemuksia, että semmoinen luotettava ja joustava ja asiantunteva. Ja se helposti lähestyttävä henkilökunta on niin kuin tavallaan, että on tosi, tosi rentoa ja tosi helppoa olla yhteydessä, että ei ole semmoista korkeaa kynnystä siihen yhteydenottoon. No joo, tässä tuleekin mieleen, kun otit esille tämän henkilökunnan, niin meillä yrittäjäopistolla puhutaan paljon aidosta ohjauksesta ja sitä on henkilökunnankin kesken mietitty. Mitä tarkoittaa aito ohjaus, niin mitä se teille tarkoittaa? Varmaan sellaista, että tavallaan aidosti keskitytään tähän kyseiseen ihmiseen ja tavallaan minkälaista ohjausta hän tarvitsee. Että tavallaan räätälöidään sitä ohjausta ja tuetaan sitä opiskelijaa siinä matkan varrella niin kuin hänen haasteissaan, jotka taas varmasti sitten opiskelijoittain niin vaihtuu, että kaikilla ei ole samoja haasteita, niin mun mielestä sitä on niin kuin tavallaan se aito ohjaus. Ja ollaan kiinnostuneita siitä, jota siinä koulutetaan. Kyllä. Kiitoksia näistä sanoista ja sinänsä ollaan kyllä hyvin samaa mieltä, että mukava kuulla, että ei vaan itsekseen näin mietitä. Minkälaisia terveisiä haluaisitte lähettää vielä Suomen yrittäjäopistolle tulevaisuutta varten? No, ainakin nyt toivotaan, että yhteistyö jatkuu ja että ollaan tulevaisuudessakin tekemisissä puolin ja toisin, että sekä näyttöjä ottamassa vastaan tai antamassa ja sitten taas että meidän henkilökuntaa koulutetaan teidän puolelta, että ollaan kyllä oltu tyytyväisiä yhteistyöhön.
Ja toivotaan, että myöskin niitä lähikoulutuksia olisi jatkossa, että kaikkia menisi verkkoon. Nämä viestit varmasti viedään eteenpäin. Kiitos niistä. Ja kiitos myös tästä haastattelusta. Kiitos. Kiitos.